Mattilaa ei ole. Eilen noin 8 aikaan illalla Marttilan tekninen toimi tuli poliisisaattuessa purkamaan kotiamme. Me ammuttiin varoituslaakaus, sen jälkeen kaikki meni pieleen. Puolustimme kuntaamme aivan oikeutetusti. Siinä tilanteessa sain ampumahaavan käteeni. Panssarimartit, sinimustan liikkeen jäsenet, antautuivat raukkamaisesti. Minä jäin haavoittuneena Joren kanssa puolustamaan sitä, mikä meille kuuluu. Panssarimarttia ja muita rottia syytetään nyt terrorismista. Minä pääsin pakenemaan. Kesken tulitaistelun panssarimarttien tulostama heikkolaatuinen ase ampui luodin Joren kädestä väärään suuntaan. Kalevalainen Suomi heti äkkiä osoittaa Jorelle suurimman mahdollisen kunnioituksensa ja myöntää hänelle sinivalkoisen taistelumitalin työstään puolueen ja Mattilan hyväksi. Viimeisenä tekonaan Jore kirjoitti runon, jonka luen nyt. On kesäinen, sumuinen ilta. Jossain jänis loikkii poikastensa luo. Minkä tarinan jänis kertookaan? Se kertoo Mattilasta, vapauden maasta, ilon pisaroista Suomineidon poskella. Vielä meille soi voiton torvi, kun taisto päättyy. Vihollinen lyöty on. Siellä kansa iloinen, itsenäinen. Sydämessään voitonlaulun kuulee. Mattila, kansa horjumaton. Kerro, jänis kerro, vielä kun voit.